Tulot, menot ja rahankäytön suunnittelu. Haluatko oppia, miten rahasi riittävät paremmin? Tämä video neuvoo, kuinka voit suunnitella rahan käyttöä. Mitä hyötyä rahankäytön suunnittelusta on? Omia raha-asioita kannattaa suunnitella. Kun seuraat tulojasi ja menojasi, rahasi riittävät paremmin elämiseen. Tulot ovat rahaa, jonka saat. Tuloja ovat esimerkiksi opintoraha, palkka ja työttömyystuki. Menot ovat asioita, joihin menee rahaa. Menoja ovat esimerkiksi ruoka, vuokra ja muut laskut. Pystyt seuraamaan tulojasi ja menojasi, kun teet itsellesi rahankäytön suunnitelman eli budjetin. Budjetin avulla rahasi riittävät paremmin tärkeisiin menoihin. Näin teet budjetin eli rahankäytön suunnitelman. Kun alat tehdä budjettia, säilytä kaikki ostosten kuitit 2 kuukauden ajalta. Tarkista myös tiliotteesi 2 kuukauden ajalta. Tiliotteelta näet, paljonko olet saanut rahaa ja millaisiin maksuihin olet käyttänyt rahaa. Löydät tiliotteen verkkopankista. Budjettiin kirjoitetaan kaikki tulot ja menot. Voit tehdä budjetin esimerkiksi vihkoon tai puhelimen muistioon. Voit myös käyttää Wordia, Exceliä tai muuta tietokoneen ohjelmaa. Tarvitset myös laskinta-avuksi. Kirjoita budjettiin kaikki tulosi. Kuvitellaan, että valmistut ammattiin. Sinun on vaikea löytää töitä. Asut Jyväskylässä vuokralla yksiössä. Tiliotteista näet, että saat työttömyystukea 800 € kuukaudessa. Lisäksi saat asumistukea 300 € kuukaudessa. Kirjoita kaikki tulosi budjettiin esimerkiksi näin. Työttömyystuki 800 €, asumistuki 300 €, yhteensä 1100 €. Näet, että sinulla on tuloja yhteensä 1100 € kuukaudessa. Kirjoita budjettiin kaikki menosi. Kirjoita seuraavaksi budjettiin kaikki menosi, jotka toistuvat joka kuukausi. Laske menot yhteen. Näin voit selvittää, riittävätkö rahasi kaikkiin maksuihin. Samalla näet, mistä voit ehkä säästää. Tiliotteista näet, että maksat vuokraa 450 € kuukaudessa. Lisäksi maksat 20 € sähköstä ja 25 € vedestä. Kotivakuutus maksaa 22 € kuukaudessa. Kuiteista ja tiliotteista näet, että ruokaan ja puhtauteen menee noin 270 € kuukaudessa. Lääkkeisiin ja terveydenhoitoon menee 30 €. Bussikortti maksaa 75 €. Puhelin ja netti maksavat yhteensä 71 €. Vaatteisiin
ja muihin ostoksiin menee noin 20 euroa. Kirjoita kaikki menosi budjettiin. Vuokra 450 euroa, sähkö 20 euroa, vesimaksu 25 euroa, kotivakuutus 22 euroa, ruoka ja puhtaus 270 euroa, lääkkeet 30 euroa, puhelinliittymä ja netti 71 euroa, bussikortti 75 euroa, vaatteet ja muut ostokset 20 euroa. Kun lasket menot yhteen, näet, että menosi ovat 983 euroa kuukaudessa. Tarvitset vähintään 983 euroa, että voit maksaa kaikki toistuvat menosi. Maksa tärkeimmät laskut ensin. Laita maksut tärkeysjärjestykseen. Maksa ensin tärkeimmät laskut. Hyvä maksujärjestys on 1. Vuokra, sähkö ja vesi. 2. Pakolliset menot, kuten ruoka, lääkkeet, puhelin, netti ja vakuutukset. 3. Muut menot, kuten bussikortti ja harrastukset. Maksa laskut ajoissa. Laskussa on eräpäivä, johon mennessä lasku täytyy maksaa. Eräpäivän jälkeen lasku tulee kalliimmaksi, sillä siihen lisätään muita maksuja. Jos et voi maksaa laskua eräpäivään mennessä, ota heti yhteyttä laskun lähettäjään. Yritä sopia laskulle uusi eräpäivä. Säästä vähän rahaa joka kuukausi. Opettele säästämään rahaa. Yritä säästää pieni osa tuloistasi joka kuukausi. Palataan aiempaan esimerkkiin. Sinulla on 1100 euroa tuloja ja 983 euroa menoja. Kun maksat kaikki pakolliset menosi, sinulle jää 117 euroa kuukaudessa. Voit esimerkiksi säästää 10 euroa. Loput 107 euroa voit käyttää miten haluat. Nämä rahat ovat käyttörahoja. Avaa itsellesi säästötili, johon sinulle ei ole pankkikorttia. Siirrät tilille rahat, jotka haluat säästää. Näin säästöt pysyvät erillään käyttörahoista. Rahan säästäminen tuo turvaa elämään. Esimerkiksi jos puhelimesi hajoaa, tarvitset rahaa uuden puhelimen ostamiseen. Jos säästät joka kuukausi 10 euroa, sinulla on vuoden päästä 120 euroa säästössä. Jos saat toimeentulotukea, et voi ehkä säästää, sillä säästöt pienentävät toimeentulotuen määrää. Jos saat vähemmän tukea, sinulle jää vähemmän rahaa maksuihin ja menoihin. Tee viikkobudjetti käyttörahoille. Jos haluat seurata rahan käyttöäsi tarkemmin, tee viikkobudjetti käyttörahoille. Ensin sinun täytyy laskea, paljonko rahaa jää käyttöön viikkoa kohti. Kuukaudessa on noin 4,5 viikkoa. Jaa 107 euroa 4,5. Vastaus on 24 euroa viikkoa kohti.
Voit siis käyttää 24 euroa joka viikko harrastuksiin ja mihin haluat. Yhteenveto. Kun suunnittelet rahan käyttöä, rahasi riittävät paremmin. Tee itsellesi rahan käytön suunnitelma eli budjetti. Siitä näet, kuinka paljon sinulla on rahaa ja mihin rahasi menevät. Budjetti auttaa sinua hallitsemaan rahojasi. Rahasi riittävät paremmin kaikkiin tärkeisiin menoihin, kuten ruokaan ja vuokraan. Budjetti voi auttaa myös säästämään rahaa tulevaisuutta varten. Silloin sinun ei ehkä tarvitse ottaa velkaa. Kiitos, että katsoit videon.